Jumalissärkät kohteena. Lähdetäis kattoo minkälainen paikka Jumalissärkät. Alussa mennään tietä pitkin. Kilometri. Tässä sitten kannattaa katsoa, että mihin lähtee. Vuokkijärvellä on käynyt joskus juoksemassa, mutta se reitti ei ole niin kiva. Et ehdottomasti tuonne Vetosärkän suuntaan. Nyt tämä on kunnostettu tätä reittiä. Kun viimeksi juoksin, niin täällä ei ollut oikeastaan mitään merkintöjäkään jäljellä. Että nyt on puihin laitettu siniset merkit sitten. Ja kuvauksen perusteella, mikä tuossa lukee 2.0 on Vetosärkkä, niin kuitenkin reitti. Tää Harjuselänne kestää semmonen, tää matka on noin peräti 12 kilometriä tonne toiseen päin. Katsotaan mitä. Tää kelppa. Tää on vasemmalla puolella mennyt iso järvi ja sitten tuolla oikealla puolella pienempi lampi. Ja 3,5 kilometriä autolta tullut. Maisemat on kyllä komeet kankaat. Tässä oli tommonen pieni vanha soraottopaikka ja siinä kun muutama vuosi sitten meni, niin ei ollut reittimerkintöjä, niin luulin, että koko reitti loppui siihen, mutta nyt on reittimerkinnät tehty. Ja sit on sen verran kuljettu nyt, että huomasi, että selkeästi, että mistä reitti menee. Täällä ainakin tässä 4 kilometrin kohdilla on nyt menossa ja tosi hyvä neulaspaana on ollut juosta. Mutta että nyt selkeästi tuon Vetosärkän jälkeen niin polku kaventuu. Katsotaan miten tää homma kehittyy, mutta ainakin nyt on jo enemmän kuljettu kuin on merkinnät tehty, niin viimeksi oli lähes umpeen kasvanut, että nyt tässä näkyy jonkunlainen ura. Ja arvatkaa, onko tylsää juosta koko ajan tämmöstä harjun perään, kokonaista särkkää. Vesistöjä ja soita on niinku tuolla ympärillä. No ei oo. Tää on ihan parasta. Kyllä selkeästi Suomussalmen puolella niin Hossa on tietysti oma lukunsa, mutta sekin kuitenkin lasketaan Suomussalmeen, niin ne on tää kyllä parhaimpia polkureittejä. Pesien reitti on tosi hyvä kanssa. Siinä on vähän samankaltainen kuin tämä, mutta tässä pääsee niinku ihan oikeasti tämmöstä särkän päällä juoksee kilometrikaupalla. Maastopyöräilijöillekin tää soveltuu hyvin. Tässä huomasin tossa, että on joku maastopyöräilijä käynytkin vähän pientä ylitystä rakentanut ihan puun kohdille sitten, että kannattaa tulla vähän maastopyörilläkin polkea tänne. Kyllä tää kulutus
No niin, ja sitten on jo 6 kilsaa, vähän yli 6 kilsaa matkaa takana ja Tulle onkin tielle. Eli jos haluaa tehdä ton parhaan pätkän nähdä, niin kokeilee sitten, että menee tuosta tähän tielle ja lähtee sitten jompaan kumpaan suuntaan, koska reittihän jatkuu edelleen. Eikä 6,5 kilometrin kohdalla niin Jumallisen tien luota on matkaa tähän 6,5 kilsaa sitten. Periaatteessa sekin hyvä lenkki, jos onkin lämmin keli, niin voi tulla vaikka eväitä tuohon itselle vähän juomista lisää, mutta mulla on 1,5 litraa, niin katsotaan miten mä pärjään. Aika kuuma on, 23 apauton lämpötila, yhtään ei oikeastaan tuule ja polku jatkuu edelleen tässä tämmöisenä Hui. 9,2. Kymmenen kilometriä takana ja taas tuli tämmönen kohta, missä on särkkä jatkuu ja sitten järveä molemmilla puolilla. Katon tuossa verttinousua paljon, kun on 10 kilometrille ollut, niin se on alle 100 metriä, eli tämä on kyllä helppo reitti juosta ja myös patikoida sitten, että ei ole tunkkaamista, ei ole kiipeämistä. Alaspäin oli 71 metriä, ylöspäin 91 metriä, että tässä on helpompi vielä mennä takaspäin. Ketään muita täällä ei ole näkynyt koko 10 kilometriä aikana. Katsotaan, mä jatkan vielä matkaa tonne eteenpäin. Mutta hienoa on kyllä ollut. Olisiko se niin sanotusti loppuhäämöttä reitin pääty tai toinen alkupiste. 11 kilsaa on takana, tässä on tai 11,2. Kausi kohta tuolla on. Muuttuu vähän, kyllä tää semmoista harjuahan tää edelleen on. Kyllä leveä. No niin, ensimmäinen vesistöyritys 12 kilometrin jälkeen. Tässä on aika ruskea vesi. Eikä kovin virtaava. Tuossa on sitten toinen vedenylityspaikka ja Majava on tehnyt sitten ystävällisesti padontaa. Tuossa näkyy pato. Toinen on tuolla alempana, tuolla kauempana. Selkeästi on vesi vähän ylempänä tässä. Joo. Mä en tiedä missä se on se alkupiste. Tässä jo 13 kilsaa takana. Ja eihän siinä mitään. Mä luulin, että tää on niinku... Mun pitää vielä palata takas. Toivottavasti ei niinku
mä mitään valita, mutta jos alkaa olla joku 15 kilsaa suuntaansa, niin ne vähän laskenut, että noi nesteet ja energia tosi noin 20. Ja no, katsotaan. Onhan noita rasvoja mitä kuluttaa. Sieltähän rasvoistahan tulee hyvät energiat. Ja toi nestehomma, niin kyllä mä tuolta nyt järviä on sen verran, niin niistä uskaltaa hörpätä, jos oikein paha hetki tulee. Mut vielä jatkuu, tässä on molemmilla puolella vesistöä. Aika isoja järviä. Tai isoja. Eihän täällä Kainuussa. Jaa, 13,7 kilometriä autolta on tullut. Ja tämmöset soramontut tässä on ja tuolla on 2 täppää puussa. Ja oho, kun elukkasi. Aha. 2 täppää puussa ja siinä sitten siitä se vissiin sitten alkaa, mutta ei täällä mitään merkkejä ole missään muuta. Keskellä tämmöisen soramonttoaluetta. Se vähän niin, että tietää, että ei ole kaikkien väliksi vissiin tietääkään sitten. En mä tiedä. Outoa. Niin, naama punaisena. Nyt ollaan niin sanotusti reitin lähtöpäässä ja 27 about mittarissa. Autolle on tosta vähän matkaa. Tuossa pitäisi autolle mennä tuohon suuntaan. Olisiko kilometri? Toki voi tehdä silleen, että Vuokijärvellä joku heittää sut autolla. Siitä on 6,5 kilsaa tähän ja sitten tästä 13 kilsaa tuonne toiseen päin, niin tulee hakea sieltä, niin siitä tulee hyvä lenkki siitäkin. Mutta ennen kaikkea, niin mitä mieltä on tästä reitistä, niin kyllähän tää on 10/10. En mä voi enää mitään muuta odottaa polkujuoksusta. Aivan niinku upea reitti. Helppo juosta. Tosiaan verttiä tulee 30 kilometriä, niin pikkasen yli 200 metriä. En vielä ihan tarkistanut, mutta ei se sitä kauas heitä. Ei muuta kuin tänne vaan. Multa saa ohjeita, neuvoja, opastustakin tarvittaessa.